Morjesta. Terveys. Jaha, sulla olisi pyöriä. Kyllä. Joo, mulla on vähän kertynyt näitä kapistuksia enempi vähempi. Joo. Niin mä tarvitsisin näille peräkoukkuun, auton peräkoukkuun niin kätevän ja hyvän telineen, että näin tipahda tuonne tien päälle. Ehkä siinä haaste on se, että siinä on pikkasen eri levyiset renkaat noissa. Joo, ja kapistuksissa. Niin. Ja sulla onkin sähköpyörä toinen. Joo, toinen, niin, ja siinä tulee vähän painoa lisää, että se olisi turvallinen kuljettaa sitten noin. Muistatko, minkä verran painaa? Siis toi sähkäri on, olisiko se 18 kiloa. Okei, joo, selvä. Ja tuossa onkin ilmeisestikin tuossa fättipyörässä, niin sulla on siinä 4-8. Okei, joo. Eli sitten se vaatii sillä sitten vähän enemmän sitten. Joo, sähköpyörä tietenkin painon takia, joo. Ja sitten toi fättipyörä vaatii sitten renkaiden takia sitten vähän erilaista ratkaisua siihen, mutta kyllä me tähän ratkaisu löydetään. Hienoa. Minkälaisia vaihtoehtoja teillä olisi tarjolla? Parikin hyvää vaihtoehtoa. Siellä olisi Velo Compacti ja sitten on Velo Spacea. Ja niin kuin tähänkin malliin, mikä meillä on tässä autossa kiinni, niin tähän Velo Compactiinhan saa sitten pitemmät hihnat. Niin voidaan vaikka toiset ottaa pitemmällä hihnalla, niin saadaan toi fättipyörä sitten kiinni siihen. Ja siinä riittää sitten painorajakin näiden laskelmien mukaan, niin riittää sitten tuossa telineessä sulle sitten. Loistava. Ja runkokiinnitteinenhän sitten mahdollista laittaa sitten rungosta kiinni. Sehän saa lukittu tietenkin koukkuun kiinni, ja sitten se saadaan se pillari lukittu sitten myös tuolla tuulen telineellä saadaan sitten, ettei sitä pillaria sitten saa irti sitten. Okei. Eli tämä on hiilikuiturunkone, tämä mun rude, niin että se ei niinku... Se ei sitä vaurioita, ei. Yes. Ei. Joo, no se on suojattu vielä sitten, pehmustettu suojaus siellä kumipinnoitteella, että sitä pelkoakaan ei ole. Joo, loistava. Elikkä meillä on muutama vaihtoehto, olisi tähän sulle tarjota näihin fillariratkaisuihin, kuljetukseen. Voidaan katsoa tuosta meidän koneelta, päätteeltä voidaan katsoa. Elikkä tästä me päästäis katteleen, elikkä toi Velo Space olisi sitten ensimmäinen vaihtoehto. Joo. Ja siinä riittäisi sitten toi renkaan kokoon, niin kuin tää on suoraan niin kuin tarkoitettu maastopyörien ja fatbikien kuljettamiseen, ja siellä on sitten mahdollista laittaa 4,7 rengaskin sitten vielä. Niin se olisi niin kuin suoraan fatille tehty sitten toi. Joo, ja täällä olisi sitten kantavuutta, yhteensä sitten kahdelle pyörälle, niin kantavuutta olisi 60 kiloa yhteensä. Okei, siihen mahtuu aika painavatkin pyörät sitten tuohon. Siihen sitten saa jo vähän isommatkin kyllä, juuri näin. Joo, toi pikkasen menee ehkä oman budjetin yläpuolelle. Niin, olisiko jotain toista vaihtoehtoa siihen? Joo, sittenhän olisi toi Velo Compact, olisi siihen hyvä vaihtoehto myös. On pikkusen edukkaampi vaihtoehto, mutta ihan yhtä laadukasta tuulen tuotetta kuin aikaisemminkin. Yes. Eli täällä on meillä ihan asiakkaan kuviakin esimerkiksi asiakkaan asennuksista. Joo. Ja miten siellä on pyörät. Siellä on mun kompo kyydissä. No siellä on aika pitkälti ja sitten. Ja tämähän on tosi näppärä, niin että saa takaluukun auki sitten. Ehdottomasti. Toi on ihan timanttinen vaihtoehto. Joo. Elikkä mullahan on tossa itse asiassa toi kompakti. Okei. Kompakti ihan näytilläkin, tuossa meidän hienossa fokuksessa kiinni. Joo. No niin, aletaanko kokeilemaan, mahtuuko ne fillarit siihen mitenkään? Jes, kokeillaan. Lyödäänkö ensin siis toi fätti? Pistetään isompi pyörä ekaaksi. Joo. Eli tässäkin tapauksessa nyt kun on isoja pyöriä, me tiedetään välttämättä mistä kohtaa me saadaan niin kuin mahtumaan se, niin melkein ottaisin nämä irti ennen runkokiinnikkeet, niin otetaan ne pois tuosta ja lähdetään sovittamaan pyörää ekaksi paikalleen. Niin. Pyörä menee siihen, eli tässäkin tapauksessa nyt sitten kun on leveä rengas, niin ollaan varmaan kun tulee toinen pyörä, niin kannattaa miettiä sitten, että laittaa hiukan nostaa vaikka takapyörää, niin saadaan toi poljin tuonne alas, niin noin. Niin. Tässäkin tapauksessa nyt meidän varmaan kannattaisi laittaa tää rungosta kiinni. Otetaan vähän eteenpäin. Tää voitaisiin melkein sovittaa vaikka tuohon ja otetaan sitä vähän tänne päin, käännetään noin päin, niin me saadaan tosta rungosta se kivasti kiinni. Niin. Eli tämänkin runkokiinnikkeen kun irrottaa, se täytyy pyörittää auki kokonaan, että sen saa tuosta vapautettua. Ja nyt kun me pistetään se tähän näin, niin nyt se pysyy siinä. Sitten me voidaan sovittaa vaikka toista pyörää, niin päästään sitten, laitetaan pyörät just vastakkaisissa suunnissa.
sitä lähdetään siihen sovittele. Katso, ettei tietenkään runkovaurio, ettei tuu runkoihin mitään vauriota eikä ota pahasti kiinni toisiinsa. Noin, eli nyt kun on painavia pyöriä kysymyksessä molemmat, nyt sitä jo renkaista on vielä sitten laitettu kiinni, mutta tässäkin tapauksessa mä melkein laittaisin rungosta kiinni. Joo. Eli lähettäis vaikka tosta sitä sitten laittaa kiinni, pistetään se tohon noin, niin saadaan täältä putkesta kiinni tohon noin, niin saadaan tosta sitten kiristetty sitten. Ja näin. Pyörähän laitetaan sitten vaan vanteesta kiinni. Ja nytkin meillä on tosiaan varmaan molempiin pyöriin on hyvä ottaa se pitempi remmi. Sieltä puolelta se varmaan meneekin kivasti, mutta täältä puolelta rupeekin vähän jo ahistamaan. Otetaan pitempiä remmejä siihen. Elikkä siihen ne nyt mahtu molemmat. Sehän tuntuu tukevalta peliltä. Joo. Ja sitten tässäkin on tosiaan, että pyörät saa lukittua. Joo. Pyörät saa lukittua sitten samalla avaimella, mikä on millä se on vetokoukussa lukittuna kiinni. Ja nythän yleisesti ottaen kilpihän peittyy sitten, niin hyvä sitten myös katsastuskonttorilta käydä ehkä ottaa tuohon kilpiin, yes. Kopiokilpi. Eikö tässä ollut ominaisuutena, että tämä kippaa? Kyllä, sen on kippauskin vielä. Miten se tuli? No nyt meillä ei ole pyöriä sidottu vielä niin valtavan hyvin kiinni, mutta mä voin demonstroida sitä vaikka ilman pyöriä. Mutta toi vaikuttaa juuri siltä, mitä mä oon etsimässä. Mahtavaa. Yksi kysymys vielä. Onko tuulella mitään semmoista suojahuppua pyörille? Joo, kyllä polkupyörillekin löytyy huppuja. Joo, koska niin kun auton perässähän kun pyörii kuljettaa, niin sitä pölyä ja hiekkaa ja loskaa lentää sitten täällä takapuolelta ihan hyvin. Niin olisi hyvä, että saisi suojattua sitten nämä. Kyllä, kyllä joo. Mun kullankappaleet myöskin sitten siltä lialta. Että ne lialtaa vasta sillä polulla, niin eikä tiellä. Aivan, kyllä. Mitäs me sen kanssa tehdään? Lähdetäänkö me katsoa siitä sitten tilausta sulle? Kyllä, näinhän me tehdään. Aivan mahtavaa. Eli mä tarviin tuon telineen, sen hupun tuohon päälle ja sitten ne pitemmät lenkit. Kyllä, ja kaikkia meillä pitäisi löytyä varastostakin suoraan. No niin. Täällä mennään. Sittenpäin. Hyvä. Kiitos. Kiitos. No niin, eli siitä löytyy. Siinä on pyöräteline ja pitkiä remmejä sulle sitten kahdet parit mukaan. Hei, mitäs se hupun kanssa? Huppu on valitettavasti mulla joo, varastosta joo. Loppu, mutta me toimitaan, mulla on sun yhteystiedot, niin mä pistän sulle sen postissa sitten tulemaan. Hei, aivan loistavaa. Tähän menee pieneen tilaan. Se menee kompaktiin. Niin kuin nimikin viittaa. No niin. Hei, suuri kiitos sulle. Kiitoksia sinulle. Ja me palataan asiaan. Kyllä, turvallisia yes. Kilometrejä. Kiitos paljon. Hyvä, kiitos. Moi moi. Moi. Seuraavan kerran ei tarvii lähteä pakettiautolla retkelle. Niin. Yes, suuri kiitos.